No terve. Semmosta. Eilen kahtelin nimittäin just, että hurjan näköistä, kun alkaa lumen alta tulla kaikki töryt essi. Vaan nyt nämä piiloon näköjään. Semmosta se on tää kevät. Nyt on mikissä tuulisuoja, katsotaan täällä tuulee aika tiukkaan. Onko sitä mitään hyötyä? Mutta päivän tuota projektina olisi nyt käydä ehkä se mehtäkärry tuolta hakemassa. Sitähän on monet odottanut, niin että esittelepä se, niin tänään se esitellään. Mie mennä sit, mie käy se ainakin tähän pihaan hakemassa ja tuota vähän rasvailla sitä. Nyt näyttää pikku pakkasta lähipäiville. Elikäs olisi ihan hyvä, jos pääsis aloittelemaan sitä puuajoa siellä juurikassakin. Jontikka olisi varmaan hyvä laitto nyt käyntiin tässä vähän lämpenemään ensin. On se mulla lämmityksessä nyt ollut. Täällä jokunen aste oli pakkasta kuitenkin viime yönä. Hyvin lähti. Enkä oo akkuu vielä vaihtanut tähän vehkeeseen. Laiskasti, mutta varmasti. Antaa hetken aikaa nyt tuota öljyjen lämmetä. Sitten lähdetään. Aamulla kävin tuota löpöjä, eli polttoöljyä hakemassa. Tää sunnuntaipäivä nyt jo iltapäivällä ollaan, että ei olla hyvin nyt riskeinä oltu tänään vielä hommilla. Vielä sai polttoöljyä ainakin. En tiedä näistä tuota, mikä on bensojen ja muihin tilanne, vaan tuota, en ole ainakaan kuullut, että olisi vielä mistään päin raportoitu, että olisi tuota polttoaineet loppunut, mutta niin se vaan maailma rullaa eteenpäin lakoista huolimatta. Lähdetään kahtelemaan. Pitää tuo linko puotto pois. Mie meinasin, että mie sen sinne laanille puotan kansa. Eilen kävin vähän auroomassa sinne mehtäkärryn luokse jo hotuusta. Oli niin märkeä ja pehmittä se lumi, niin sinne oli hyvä vähän aurailla. Mie arvelin, jos se tälle päivään pakastuu, niin se on sitten kovoo eikä oo mukavoo aurata. Mutta katotaan. Joo, mulla on tässä rantatien varrella tämmönen laaniksi kutsuttu paikka, jossa nyt vähän tämmösiä aarteita on säilytyksessä. On vähän niinku pois tuosta pihapiiristä kaikki tämmönen ylimääräinen roju. Ja tässä nyt on tullut polttopuitakin sitten tehty. Tiellä on vielä lunta kuitenkin ihan mukavasti, mutta paikka on sitten sulanut enemmän. Joku lavaa siellä alla on. Linko on irti. Se vielä ajattaa pihaan. Me muistin, että meillähän jäi yksi aika tärkeä juttu tuohon hydrauliikan osalle, nimittäin jos mä en oo saat ton kärryn perään. Tämä. Tämmönen tarvitaan. Kohta mie sen kerron, että miksi. Aika nätti päivä nyt kuitenkin tullut. Aurinko alkaa kohta paistaa. Aamusta satoo ihan kunnolla lunta vielä. Mennähän tota nyt ihmettelemään sitä kärriä. Tieltähän näitä alkaapi löytymään. Täällä on kaikenlaista muutakin aaretta metsän keskellä. No metsän keskellä, metsän reunassa.
on siinä. Kärry on koukussa. Nythän siinä olisi tuota hydraulipuolen ihmettelyä. Joopas, joo. Ei vitsiläinen. Vielä unohtui yksi juttu. Tää ei kyllä muista mitään. Tie on aika pehmi. Hankalampihan se on tuo venttiilipöytä laittu tähän nyt. No, ehkä myös se suohan tuolla kulkemaan pihaa asti. Mulla on nuo naarasliittimet tuossa traktorin puolella ja tässäkin on naaras. Tämä kun laitetaan nyt vähän niinku adapteriksi tähän väliin. Saadaan siitä uros. Ja tää on sitä varten nyt ollut, kun tuossa tuli Zetorillakin ajettuun puita ja siinä oli vappaapallon liitin oli tuo uros, niin tää kävi hyvin siihen. Nyt ei kyllä enää tuu Zetorilla ajettu, että tähän olisi ihan sama vaihto nyt sitten urosliitin, mutta sen takia tää nyt on tässä vielä ollut. Pistetään vähän öljyä kiertämään ja katsotaan. En tosiaan saa nyt tuota venttiilipöyttää, se nyt roikkuu tuolla. Yrittäis saa nuo tassut ylös, että päästään pihaan. Seuraava patentti on tämmönen. Kun laitetaan öljy kiertämään. Tätä vippua ei saa lukittua. Mulla nyt on tää ollut tässä. Ja se on työnnetty. Pitää tämän vivun tuossa eessä, niin öljy kiertää. Semmonen patentti siinä. Lähinnä siis kun nämä tassut on laskeutunut itsestään tänne. Tai tämä tassu toisella puolella on ihan ok, niin saataisko sitä ylös? Sehän nousi. No, nyt se on niinku maasta erity. Mennään varovasti, ei oo pitkä matka, niin roikkuko on tuo tuossa. Laitetaan pihassa paremmin. Jätään tuo tuolla. Kölkötellähän pihaa. Tuuloa voimakkaasti. Nyt on mikki kovassa testissä. Ettäpä käydä sille venttiilipöydälle tuo teline hakemassa tuohon. Laitetaan se ihan ekaksi ja katsotaan sitten vähän tuota yleisilmettä ja muuten. Tämmönen. Eli tää tullaa tähän työtävarren paikalle. Tää tullaan niinku kahdella tapilla ja sit tuolta vielä tuolta yllältä tullaa tuolla lerpukalla tuonne toiseen lerpukkaan. Ei kun sehän pitää puottua tuonne alempaan. Sitähän me ihmetteli, että mites tää ei käynyt. Sehän tullaan tää. Sitkä se pitäisi reuvota tuo venttiilipöytä paikalle, se on aika jykki. Thank you.
Siinä se on paikalla. Pistetään vähän öljyä kiertämään ja ihmetellään laitosta. Tähän tullu nämä. Nää on aika silleen... No. Aina olisi parempi kuin olisi kääntyvät penkit ja tilaava ohjaamo. Ja aina olisi parempi kuin ihan mehtäkoneen millä ajoo. Mutta tää on tämmönen. Mä oon tosiaan kääntänyt tätä selkänojaa pikkusen tuonne päin. Ja sitten tälle aika kivaasti runko kääntyy vielä, niin onnistuu tää sietäminen ja vientäminen. Monivipu ohjaus. Alussa silloin mietin, että no voi vitsi, pitäisihän tähän nyt joku kaksi vipu ohjaus saada. Ja... Sitten me mietin, että no, joitakin päiviä vuoteen, kun minä tuota puuta ajan, niin se ei varmaan kyllä autuvaaksi tie se kaksivipuohjauskas siinä tai mikä oiskin, niin kyllä sitä on vaan saanut tuollakin puut ajettu. Mutta tosiaan vaatiihan se vähän totuttelua ja varmaan nyt vaatii taas vuoson melkein taukoa, niin totuttelua muistaa mistä mitäkin tapahtuu. Eli tämmönen laitos. Tää on tuota... Tämä tarina on semmonen. Toivottavasti nyt ei tuuli sotke tätä meidän keskustelua. Mutta tämän tarina on siis semmonen, että tää on hankittu paljon ennen tätä jontikkaa. Meillä on Setori silloin 6045 ja semmoselta romukauppialta. Onkohan se nyt ihan oikein sanottu, mutta kuitenkin bisnesmieheltä, joka ostaa ja tai tää oli, hän oikeastaan oli muihin romppeihin mukana tämä uittanut, muistaakseni Ruotsista. Ja vähän sellainen niinku kuva on, että tää olisi ruotsalainen tekeile. En tiedä sitten, että onko oma valamisten vai... Onko tää tosiaan niin... Onko täällä ihan oikeasti joku merkki? Siinä voisi kaavata ehkä teiltä vähän apuja. Osaako joku tälle sanoa jonkun merkin sitten. Mutta tämmönen viritys tosiaan ja tääkään ei oo edes ympäripyörivä tää koura. Sitäkin mie mietin jossain vaiheessa, mutta sit kun tottu tuota käyttämään, ajattelin, no en mie nyt niin paljon tätä puuta ajaa ja kun en vieraille ajaa. Ja periaatteessa omat polttopuut, jotain pieniä hankintakauppoja on tehnyt, niin on sillä vaan pärjännyt. Tää kärry on minusta ihan jämäkkä. Itse asiassa miepä vähän noita lumia ruopasen pois, niin katsotaan. No varmaan helpompi vähän jaloilla paikka potkin noita tosta. No niin. Eli tämmöiseksi minun mielestä niinku pikkukärryksi, niin tässä on kuitenkin ihan jämäkät on nämä akselistot ja telit rakennettu. Ja silleen kärry on minusta hyvin niinku vankkatekoinen. Tuo Aisa kääntö olisi tietysti ihan hyvä. Sitäkin on mietitty joskus, että rakentaisiko sen, mutta se nyt on toistaiseksi jäänyt. On pärjätty ilmankin. Tää on tää koura vähän semmonen, tää ei oo minusta oikein hyvää. Tää on jotenkin vähän semmonen... Semmonen rempula, tänne piti hitsata vähän tämmösiä vahvikkeita tai joskus toinen nimittäin leuka. Saatto tuota repsahtua tuonne yli, jos vähän sattu painattamaan vaikka silleen tai muuta. On se nyt kestänyt ihan jees. Tähän uusittiin tiiviste tähän sylinteriin. Vuosi sitten, reilu vuosi sitten. Tässä on tehty remontti, nimittäin nämä on irrotettu jonkun kerran. Täällä se hammasratas, mikä on tästä läpi tulloa. Niin hitsiläinen siitä pultit tuota löysty, osa putosi pois ja viimeiset katkes ja sehän putosi pois. Niin siihen tehtiin ensimmäisenä melkein remonttia silloin. Joo, tää oli tosiaan vielä semmonen, että kun tää tuli sieltä
vähän hypitään aiheessa, mutta sieltä tuota Ruotsista oli tuotu, niin tässä oli semmonen Volvon raktori eessä, pikkunen takaputku. No, minä sanoin, emme sillä mitään tiedä kyllä, että jos nyt pelkään kärryn, no kärrystä piästiin kauppoihin ja se on nyt sitten tässä meillä ollut. Niin, siis suurin moite, tai mikä tässä nyt on, niin ulottuvuushan on tosi heikko, huono tässä. Sen takia joutuu sitten vähän suunnittelemaan tuolla mehässäkin, kun tekee noita ajouria ja kassailee, että ne pitää aika lähelle suoha sitä ajourra. Urra ne kasat. Mutta senkin kanssa on oppinut elämää. Tää ei mikään ihan viimeisintä huutoa oleva kone on, mutta meilläkin kun siihen asti kuitenkin käsipelissä vyörättiin puut kärryyn ja näin, niin kyllähän se vaan aika paljon helpotti ja nopeutti hommaa jo tämmösenkin. Tämmösenkin suominen. No sitten näitä ominaisuuksia ei tietenkään vikoja oo, mutta tää on vähän hauska tää tassu. Tää on semmonen, että tää pikkuhiljaa siinä kun puitakin otat ja kuormailet niin, ja muita hydrauliikkaa, niin kuin puomistoa ohjailet, niin tää laskee pikkuhiljaa alaspäin. Tietenkin jos se laitetaan maahan, niin sitten se nyt ei laske kuin mihin se laskee. Mut sen kanssa on oppinut elämään. Semmonen siinä on, että sit kun lähtee siirtymään, on nostanut tuota kuormaajan tuonne kyytiin ja paikalle, niin tuo tassu ensiksi ja tämä ihan viimeisenä nostetaan tuonne ylös. Sit se pyssyy, kun se on ihan viimeisenä nostettu, mutta jos vaikka tämän tassun nostat ensin ja sitten nostat tuon ja lähdet ajamaan, niin tämäpä lähteekin pikkuhiljaa laskeutumaan alaspäin. Niin kuin nytkin näkyy, se on siitä laskeutunut. Se oli ihan mahoto silloin alussa, sehän humahti oikein melkein alas. Mutta sitten laitettiin tuo kaksoslukkoventtiili, niin se on nyt rajoittanut silleen, että sen kanssa on tosiaan pystynyt elämään. Ei siinä nyt oikeastaan muuta, tuo on jännä. Kai siinä on jotain sitten välyksiä täällä karoissa tai jotain. En ole oikein tuo hydrauliikkapuolen asiantuntija, mutta kun sen kanssa nyt on pärjätty, niin ei ole oikein kiinnostanut sitten siihen käydä mitään temppuja tekemään. Öljyvuotoja kun ei ole eikä semmosia, niin se nyt on niinku pääasia. Suurin projekti minulla oli tämän kanssa varmaan, tai haasteellisin projekti tuossa. Meillä on tuossa ehkä pari kilometriä matkaa, niin siellä on mehteä. Ja sieltä teetätettiin Muusavota yhteydessä sitten motolla, että itselle polttopuuksi. Ja jäi sanomatta se rungon pittuus, niin ne veti 5-6 metriseksi, niin siinä oli kyllä sitten jo Lassella niin kuin pikkusen puljaaminen, kun se oli vielä ajokoneena siellä ajanut siihen pellolle läijään. Ja kun ei tällä niin kuin tahtonut oikein yltää sieltä lähelläkään keskeltä saahan, ja sitten kun oli korkea pino, niin etenkäs sieltä, niin se oli kyllä melkoinen nytkyttäminen ja se, että mie sain ne tänne pihaan, mutta se oli silloin melkein alkuaikoina, niin tuli aika hyvää harjoitusta tuohon kormaven käyttöön. Että se oli ehkä semmoinen niin kuin mielenkiintoisin muisto, mikä tässä on tästä vehkeestä niin mieleen jäänyt. Kuavettua en ole saanut tätä kertoakaan. Mie on aina, jos on vähän jyrkempää, ollaan kallellaan tai muuta oltu enemmän joutu siirtymään, niin me on melkein, nämähän on hirmu hyvät siinä mielessä nämä tukitassut, kun nämä tullut aika etäs. Niin myös melkein hiihättänyt maan rajassa siinä, että jos lähtee, niin sillä sovi puskettuun takaisin. Se, mikä näiden kanssa on sitten tietenkin haaste, on, että nyt kun tuuvaan pinolle puuta, niin ihan kun on tää puomi on lyhyt, niin sitten kun pitäisi vielä aiottaa kärry hyvin lähelle, niin tämähän tullaa hirveästi ulos. Niin tää sitten tahtoo olla, että se on aina siinä ottaa siihen pinnoon helposti kiinni. Se on vähän semmonen. Mutta senkin kanssa on oppinut elämään.
harjoitus on tehnyt mestari. Tai mestari ja mestari, mutta on sitä nyt oppinut pärjäämään ja käyttämään. Mutta eihän siinä tämmönen nyt tällä kertaa. Nyt on tää värkki esitelty. Kohta pääsitte sitten näkemään, miten se puuta nostaa kyytiin. Pistäkäähän tota peukku, jos tykkäsitte, ja niitä kysymyksiä ja ajatuksia sinne kommentteihin. Ja jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin nyt kannattaa laittaa tilaukseen. Ei kun palataan taas. Morjes!